Viktor, olisiko mahdollista saada siihen sopimukseen semmoinen pykälä, Victor, että sitä laitetta ei voi siirtää Krimille? Том, что аппарат не может быть перенесен на территорию Крыма. Se täytyy saada siihen. Tosi hankala asemaan pistätte sen nyt. Ei ole ongelma. Voin pyytää lisävan siihen pykälän. Loistavaa. Kiitos. Прекрасно, спасибо. Kysypä siltä Pirulta, että mikä on sen kanta Ukrainan tilanteessa? Tää? Tota se nyt ei... Miksi me nyt semmoista haluaisimme? Ei, no, koska ei se nyt liity tähän millään tavalla. No, okei. Okay. Kysytään, jos se on taistolle oleellista. Mitä me tiedetään, voiko se edes vastata rehellisesti? No kyllä se nyt on itse asiassa aika oleellista. MGD-laitteet tehtiin sen takia, että se auttaisi ihmisiä. Mä ainakin haluan tietää, että kenen kanssa me tehdään yhteistyötä. Tässä... Mistä me tiedetään, että puhelua ei kuunnella? Voidaanko tätä kuunnella? Totta kai voidaan, se on Venäjä. Mitä sä, Larissa, luulet? Joo. Kysynkö mä sitä asiaa vai... Et kysy, elä kysy. Okei, kysy nyt sitten. No mitä mä kysyn? Että mitä se ajattelee Ukrainan tilanteesta? Onko sen mielestä Venäjän toimet oikeutettuja? Viktor, что вы думаете о действиях России на Украине? Ei kääntänyt kaikkea. Ei kääntänyt sitä loppua. Kysy, että onko ne Venäjän toimet oikeutettuja? Вы считаете действия России правомерными?